Tervehdys, ihmiset. Mulla on tota kamerasta SD-kortista tilaa ihan täysin loppu, joten nyt mä tuun kuvailemaan webbikameralla. Toivottavasti tää näkyy. Ähm. Mä saan säännöllisin väliajoin ihmisiltä kommentteja ja sit sähköpostiviestejä, joissa he on huolissaan siitä, että mitä jos joku tota somepalvelu, niin kuin Twitter tai YouTube, niin bännää mut kokonaan. Niin onko mä ajatellut sitä ja, ja niin mitä siitä seuraa, että jos vaikka YouTube bännäisi mut. Ja mä haluan nyt tulla ihan kaikille sanomaan tällä erikseen, että jos ö, kaikki somealustat vaikka bännäis mut, niin ei haittaa. Ihan sama. Koska tota, ö, mä oon ollut varautunut tohon asiaan jo tosi pitkän aikaa. Siis ihan vuosista puhutaan. Ja tota, ne ei saa mua pois netistä. Ja tällä hetkellä mä rakennan niin omaa nettisivua, että mä oon ostanut ihan niin oman domainin, ja tällä hetkellä niin pikkuhiljaa on jo viime syksystä asti rakennellut nettisivuja sinne, ja tota, mä oon ollut varautunut ihan koko ajan siihen, että mitä jos niin YouTube bännäisi mut vaikka niin näin, ja yksi, kaksi, mun, mä vaan huomaisin, että mun niin kuin kaikki videot on deletoitu tai tällainen. Niin mulla on, ne, on niin kuin kaikki videot itselläni tallessa ja mä tarvittaessa sit ostan kotisivutilaa ja dumpaan ne kaikki jonnekin niin kuin omalle nettisivulle. Et mikään niin semmoinen kaunis somepalveluhan siitä ei tulisi, mutta et, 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 niin kuin ne videot mä saan niin kuin ihan niin kuin äkkiä niin ladattua jonnekin nettiin niin kuin katsottaviksi ihmisille. Mutta tota, tästä nettisivusta siis sen verran, että tämän nettisivun ideana on siis nimenomaan nyt se, että mulla on joku semmoinen oma tila netissä, joka on täysin mun itseni kontrolloitavissa. Eli kukaan muu kuin minä ei päätä, että mitä siellä sivulla on ja näin päin pois. Ja tota, kun mä saan sen nettisivun nyt tehtyä jossakin kohtaa, niin, niin mä siirrän mun toimintaa aika paljon sit sinne. Että sinne tulee esimerkiksi uutiskirje, jonka te voitte tilata, ja, ja niin kuin ka sitten niin kuin kaikki sellaiset uudet asiat, mitä nyt mun missään mulla tapahtuukaan tai mun asioissa, niin kaikki niin kuin viestit tulee sulle suoraan sähköpostiin, ja se on kokonaan mun itseni kontrolloitavissa, eli kukaan ei bannaa mua sieltä, ja tota, Mä oon miettinyt myös sitä vaihtoehtoa, että esimerkiksi tämä YouTuben kaikki nämä klubihommat ja tällaiset siirtyisi jossakin kohtaa mun kokonaan omaan nettikauppaan, mutta se sitten vaatii niinku tosi paljon säätöä ja myöskin yrityksen perustamista, mikä on ihan oma sitten hommansa, niin siihen liittyy ihan älyttömän paljon kaikkea. Et mä mä tota, tiedän, että täällä on nyt aika paljon sellaisia ihmisiä, ketkä ei halua liittyä mun klubiin siitä syystä, koska ne ei halua antaa Googlelle rahaa. Mutta valitettavasti tota, aina tulee olemaan joku taho, joka vie vähintään sen 30 kaikista niistä niin kun, ö, mulle tulevista rahoista pois. Et joko se on tota, Google, YouTube tai sitten se on Suomen valtion kaikki eri, erilliset, niin kuin erilaiset yrittäjyyteen liittyvät maksut. Eli, eli tota, jos sä haluat antaa mulle rahaa niin kuin sillä, että, että niin kuin kaikki tulisi suoraan mulle, niin sä joudut laittaa mulle seteleitä postissa tai sitten pyytää mua kahville sillä, että sä isket ne mulle ihan käteen. Ett, että että niin kuin ei tule olemaan sellaista tilannetta valitettavasti, missä... Niin kuin kaikki tuotot tulisi täysin lyhentämättöminä mulle. Ja lisäksi tässä maassa niin rahan on erittäin vaikeaa toteuttaa, eli, eli niin kuin mulla ei ole mahdollista järkkää sellaista donationia samalla tavalla kuin jossain ulkomailla on, koska Suomen lait on ihan erilaiset niin rahan keräykseen liittyen, niin kuin esimerkiksi Amerikan lait, Et, että tota valitettavasti niin monet sellaiset keinot, jotka on mahdollisia Amerikassa, niin ne ei ole mahdollisia Suomessa, että mä joudun tota toimimaan toisella tavalla kuin mitä mä voisin toimia, jos mä asuisin Amerikassa. Mutta tämä on tämä tilanne, jonka kanssa joudutaan elämään, mutta ei mulla nyt muuta tällä kertaa. Hyvää sunnuntaita kaikille. Äh, halusin vaan nyt tulla sanomaan, että tota, ei tarvi olla huolissaan. Ja, ja tota, jos vaikka mun domainin tarjoaa ja päättäisi mut bännätä, niin sit mä teen seuraavaksi sen tempun, että mä ostan kokonaan oman palvelimen seuraavaksi. Että niin kun, et ihmiset voi ainoastaan vaikeuttaa mun elämää täällä, mutta ei ne tuumua saamaan pois netistä. Jees, hyvää päivänjatkoa kaikille.